No moro! Tämä olisi tämmöinen sähköasennustekniikan oppitunti, ja tässä olisi aiheena pinta-asennusharjoitukset niihin levyille. Siellä kanavalla oli jo oikeastaan tehty moneen kertaan niitä moniviivaisia ja sitten asennusvideoita jokaisesta kytkennästä, ja melkein kaikista oli myöskin alusta loppuun videot, eli ihan siitä kytkimen kiinnittämisestä siihen levyyn, siitä lähtien niin kuin tässä. Sitten siellä niin kuin tarjolla. Ja käydään kuitenkin tässä läpi niitä perusjuttuja niiden töiden aloittamiseen. Eli tässä kohtaa sitten tarvitsisi tietää jo, että mikä oli vaihe, mikä on nolla, mikä on martus, mitkä on oikeastaan ne yleisimmät kaapelityypit, kun sitten siellä käytetään MMI 3x1,5 S, N, 5-kertainen, 4-kertainen oli sitten siellä tarjolla. Ja myöskin semmoinen, että niistä sähkötarvikkeista, että kytkimiä, joku valaisinpistorasia, miten niihin kytketään mitäkin, olisi ollut näin. Ja sitten siellä, että joku työkalupakki, että miten niitä käytetään turvallisesti. Siellä on vaikka näitä, siellä on tuolla sivuleikkurit, kuorintapihdit, jokari, siellä on ruuvimeisseli muutamia, tarvitaan sitten siellä näihin. Sitten on niitä TC-kiinnikkeitä, eli kaapelikiinnikkeitä siis, joku pikku vasaraa luultavasti siellä. Sitten on ruuveja, jotka on niin kuin sopivan kokoisia, että ei semmosia, että koko levy menee siihen niin kuin pöytään kiinni, on näin siellä. Tuossa on kaapelikiinnikkeistä, olisi sitten niin, kun niitä kiinnikkeitäkin on, niitä kaapelikiinnikkeitä on monella naulakoolla olemassa, että se menee sitten sinne niin pöytään sitten siellä, olisi näin. Sitten tässä on muutama tämmöinen tässä, että kaapelin kuorimiseen puukko ei ole ok juttu. Joskus aikaisemmin että ei ollut sitä jokaria, eli semmoinen toi kaapelin kuorimistyökalu, että vaan semmoinen ympäriveto niin kuin siitä ja kuori pois, niin ei ole ok juttu. Kun siitä tulee helposti viilot niihin kupareihin saakka, niin taas on sitä ongelmitiedoste siellä. Sitten johtimien kuorimiseen kuorintapihtejä, totta kai sitten siellä, ja käyttää sitä oikeaa semmoista koloa, mikä siinä sitten oli. Siellä moneen eri siihen johdin kokoon olemassa niitä vaihtoehtoja ja näin. Sitten siellä oli semmoisia pikkupointteja sitten siinä, että kun tehdään sitä näin, että sähkötarvikkeet on näin, että se mitta kun siellä on, vaikka 200 milliä tästä tonne päin ja alhaalta ja näin, niin se on sen kojeen keskipiste, se mitta siellä. Et ei ole alareuna eikä yläreuna tai mikä se kulma siellä on, se keskipiste on näin. Jos on toisaalta semmonen juttu, että sulla on joku semmonen, että on vaikka 2 kappaletta sitten kytkimiä päällekkäin, semmonen sähkötarvike, semmoisenkin on tossa, niin se mitta sitten on niinku tästä hommasta keskipiste, et ei toi, vaan tämä tosta, niinku tästä keskipiste ja toi keskipiste on siinä. Näin. Sitten taas toisaalta, että ne pinta-asennuskytkimet ja valaisinpistorasiat, niin ne on muovia kaikki siinä, että se ei ole idea, että niitä niinku ruuveja vääntää naama irvellä siinä kiinni, kun siinä halkee koko niinku se itse koje sitten siinä, ei sekään ole ideana, on näin. Ja sitten siinä, että jos on semmoinen siinä, että joku tämmöinen, että siinä on jakorasia ja sen alla on joku kytkin ja sitten siinä on kaapelinpätkä, että ei mene hakemaan kaapelia 5 metriä siihen pöydälle ylimääräistä. Sitten tulee semmoinen hankala juttu, että sopivan mittainen, että jos sulla on vaikka näin, että tässä on jakorasia ja sitten tässä on se kytkin, on näin, niin mittaa sen kaapelin näin, että vaikkapa tosta, siis mittanauhalla, tässä on mittanauha, se rullamitta on tässä, niin mittaa tosta niin kuin tänne sen. Sitten vaikka semmonen joku, mitä se on, 60 senttiä tossa, niin katsoo siellä
ja mittaa vaikka 65 senttiä sitä kaapelia sitten siinä. Että kyllä se, että jos se on pari senttiä yli, se on ihan ok. Jos se jää vajaaksi, niin se kaapelin pätkä voi olla sitten turha. Ei se roskiin mene kouluhommissa. Kyllä aina joku semmoinen kohta sitten sopii, minne se käy. Mutta kuitenkin tekee niin kuin sen kerralla sitten kuntoon. Nimittäin se, että jos tämä tuossa olisi ollut se leikattu kaapeli niin kuin tässä, niin siellä jakorasian sisällä ei ole riittävästi johdon pituutta. Ja sitten siinä on näin. Eli on olemassa semmoinen video tuossa, kun jakorasian kytkentä. Ja siellä puhutaan just siitä, että tosta niin kuoritaan se itse valkoinen osuus pois. Ja pitää huolehtia, että siinä on riittävästi sit niitä johtimia täällä. Ei ole myöskään ideana, että niitä on siinä puoli metriä. Ei se ole idea. Semmoinen jo 20 senttiä niin kuin maksimissaan, mutta ei mitään 4 senttiä tai 5. Se on pakko olla enemmän. Jotta kytkeminen on ylipäänsä mahdollista. On näin. Kun se kuparijohto, mikä siellä on, se ei niin kuin veny mitenkään. Se on niin kuin mahdoton juttu. Ja sitten se, että se sun piirtämä moniviivainen piirustus, niin sitten täällä tulee se itse homma, että miten sitten kytketään niin kuin siellä ne itse johdot toisiinsa. Että se ei mene aina väriin. Se menee joskus, mutta ei se mene aina. Se riippuu kytkennästä. Että jos täällä on joku kytkin täällä, sitten täällä on joku lamppu jossakin täällä, niin silloin ne ei mene väriin. Oikeastaan se väriin kytkeminen, eli kaikki siis ruskeat yhteen, kaikki keltavihreät yhteen, kaikki siniset yhteen, niin se on niin kuin voimassa ainoastaan siinä, että jos sulla on vaikka joku pistorasioita ja ei muuta jossakin näin, sitten se on, mutta se on vain se yksi juttu, että ei ole niin kuin muuta. Sitten semmoinen homma, että jos oli semmoinen asia, että kuoritaan niitä johtoja, siis kuoritaan kuorintapihdeillä sitä kuparia esille sieltä riittävästi, mutta ei liikaa. Se on joskus jopa kerrottu siinä sen laitteen niin kuin siellä kyljessä, että kuoritaan 11 milliä tai 10. Toisaalta silloin ei myöskään niin kuin tarvitse välttämättä mitään mittanauhaa katsoa, vaan sen näkee kyllä siitä, että miten paljon on vaikka 11 milliä, eli sentti, vähän yli sentti, on niin kuin näin siellä. Sitten semmoinen yksi pointti, että jos sä olet jollakin tavalla epävarma, joku vaan asia, työkalut, tarvikkeet, asennustyö, joku turvallisuusasia, ota yhteyttä opettajasi, älä tee mitään siellä, ilman että kaikki on kunnossa, ja käytä sitten niissä levyasennustöissä, kun siellä kuitenkin on käytössä, siellä tehdään vierekkäin hommia, niin käytä suojalaseja. Se on niin kuin pakko. Kyllä. Sitten on semmoinen yksi pointti, että tämä niin kuin sähköasennukset, varsinkin se, kun tehdään pinta-asennuksia, niin se on myös semmoinen vähän niin kuin esteettisyyskysymys, että asennuksen siisteys, että ne kaapelit on asennettu suoraan, joko niin kuin vaakasuoraan tai pystysuoraan, ihan lyhyet pätkät, semmoiset niin kuin vinottain on ok, jos ei ole sillä mitään muuta vaihtoehtoa. Mutta semmoinen joku niin kuin metrin semmoinen tämmöinen vino kaapeliasennus, niin se ei ole ok juttu, vaan se on aina tällä pystysuorassa, vaaka tai pysty, joku. Ja sitten se, että se kaapelin tyyppi, se pitää itse sitten päätellä, varsinkin tuosta piirretty moniviivainen. Siinä voi katsoa, että miten monta vaihetta tarvittiin, ja mitä värejä sitten olisi, ja valitsee sitten sen. On näin. Ja kytkentävaraa pitää olla riittävästi, eli vähän yli sen kytkimen ja jakorasian. Siitä kaapeli poikki, ja on näin. Ja sitten siinä, että kun kuoritaan sitten se päällimmäinen kerros sitä eristettä pois, että johtimet varmasti riittää, jokaisen liittimen myöskin sitten siellä, on näin. Ne voi olla semmoinen homma, että tuon valokytkin tässä, niin täältä tulee se kaapeli, on tossa, kuorittu tossa, niin se L on nimittäin monesti täällä alhaalla, se L-liitin on tossa, siinä lukee L. Ja se nuoli, mikä on tässä on tossa, tässä on tuo nuoli, tossa on ristipääruuvit tossa, ruuviliitos, niin täältä tulee näin, että se ruskea kun menee täältä, se menee tuolta ja menee tänne. Okei.
jos se olisi ollut tähän asti, se ei olisi sinne riittänyt. Ei ole mitään muuta vaihtoehtoa kuin kaapeli pois uusi tilalle. Että se ei veny mitenkään tästä, ja tästä yli ei voi mitään laittaa sitä reunasta. Sitten tuosta, tämä ruskea johto L:ssä. Sitten tuossa olisi vaikka musta johto, täältä tulee musta, mä teen tämmöisen pikku lenkin tänne, ja sitten tuossa menee mustaan näin. Näiden lenkkien idea ehkä sitten siellä tarkentuu myöhemmin, missä se johtuu. Siinä voitte katsoa sitten siellä niitä asennusvideoita sitten niistä. No, sitten tuossa, että näistä QR-koodeista löytyy niihin niin kuin töiden aloittamisiin semmoista vinkkiä siellä. Niin kuin tästäkin täällä, mikä on TC-kiinnike, niin TC-kiinnike on semmoinen, että siinä on niin kuin naula, tossa on naula, ja sitten tässä on tämmöinen pieni tämmöinen niin kuin hakanen täällä, ja se kaapeli tulee niin kuin siihen väliin. Tähän tulisi kaapeli, näin. Sitten tässä hakataan kiinni vasaralla täältä se ton noin, ja loppujen lopuksi näin, että se on levyn pinnassa, ja se kaapeli on täällä sisällä, on näin. Sivusta katsottuna. No, niitä on pakko olla myöskin eri kokoisia, kun niitä kaapeleita on eri kokoisia. Että niissä tuossa koulumaailmassa, kun tehdään niihin levylle tai asennus semmoiseen koppiin, niin se on näin. TC-kiinnike 8-12 tai 10-14, se on millimetrejä, joka on se kaapelihalkaisija. Se on näin. Että 3 kertaa 1,5 kaapelille se on toi, ja 5 kertaa sitten 1,5 se voi olla toi. Näitä on monta kokoa pienempää ja monta kokoa myöskin isompaa olemassa, mutta näillä kahdella pärjää niin kuin aika pitkälle. On näin. Ja idea on se, että ne kiinnikkeet tossa, niin ensimmäinen tulee tuohon niin kuin 5 sentin päähän tuosta kojeesta. Ettei mitään väliä mikä se on. Se voi olla pistorasia, se voi olla kytkin, valasinpistorasia, joku vaan. Niin 5 senttiä tuossa se ensimmäinen. Ja seuraavat sitten siinä 20 sentin välein. On näin. Mutta jos se tehdään siihen levylle, mikä on niinku metri kertaa metri, joku semmoinen, niin ei sinne mahdu oikein niitä niinku hirveästi näitä 20 sentin välejä, mutta kuitenkin se idea. Mutta mikä on koppiasennus, niin se on se ylhäältä päin katsottuna semmoinen tämmöinen täällä, että siellä tehdään niinku sitten se, tähän tulee kytkimet, tähän kattoon tulee palasimet ja tähän tulee keskus ja täällä on pistorasiat täällä, niin siellä sitten tulee, kun se tila on kuitenkin semmoinen tavallisen huoneen korkuinen, ja siellä tulee vastaan sitten ne. No sitten tuossa pistorasia tai mikä vaan koje, kun siellä sitten on, niin johtimia kuoritaan se itse kupari sieltä esille, niin se on tyypillisesti noin sentti plus miinus 9-12 millimetriä. Et jos kuorii liian vähän, se kontakti niin kuin toimii, joku lamppu toimii tai pistorasia kyllä toimii, mutta se ei ole riittävän hyvin kiinni. Eli käytännössä, jos se on kiinni just, ja sitten siellä tulee joku tosi kova tehoinen laite, niin se itse kohta voi alkaa lämpeämään. Ja siis ääritapauksessa ja tuloksena joku tulivalo. Mutta kuitenkin näin. Mutta jos kuori liikaa johtoa esille siis, sitä kuparia esille sieltä, niin ei sekään hyvä juttu. Kun sit voi tulla semmoinen homma, että se voi osua niihin muihin johtoihin, jos on kuorittu yhtä paljon liikaa jokainen, niin se on niinku myöskin näin. Että se kuparin näkyminen sieltä johtimen ulkopuolelta, niin vähän voi, milli tai puoli, mutta ei mitään niinku enempää. Sitten oli näin, että vaihe oikealle, 0 vasemmalle, siis pistorasioissa, vaihe oikealle, 0 vasemmalle, keltavihreä maartusliittimeen. Se voi olla siellä jossakin eri puolella. Se monesti kyllä on sinne keskellä jossain. Ja sitten siinä, että jos pistorasia on vaaka-asennossa, niin vaihe alas, 0 ylös. On näin. Sitten semmoinen on näin, että kun niitä kytkimiä oli 1-kytkin, 5-kytkin, 6-kytkin, 7 ja 6+6 kytkin, niin se toiminta, mikä sitten oli tarkoitettu, että vaikka semmoinen homma, että 5-kytkin, niin se sopii kyllä yhden lampun niin kuin päälle pois laittamiseen, mutta toinen vippu siinä vieressä oli turha.
kun tässä oli 2 vipua vierekkäin. Okei. No ykköskytkin sijasta olisi sopinut, on näin. Eli aina se tuleva vaihejohto, eli pysyvä sähkö tulee L-liittimeen. Ja nuoliliittimistä lähdetään sitten jakorasialle ja sitä kautta sitten lampulle, on näin. No sitten tässä on näin, että jos sulla on ykköskytkin tässä, yhtä valoa päälle pois, tai 2 valoa päälle pois, mutta ne syttyy ja sammuu samaan aikaan. Eli yhtä asiaa päälle ja pois, on näin. Tuolla. Tuossa vitoskytkin, näin, 2 valoa päälle ja pois. Kun tässä oli 2 vipua vierekkäin, on näin. Sitten eräs tosiasia on se, että enää ei myydä pelkkiä ykköskytkimiä. Ne on kutoskytkimiä, mutta kutoskytkimen se toinen niin kuin liitin sit jää vaan käyttämättä ykköskytkimessä. Ja se monesti on näin, että se on 6 kautta ykköskytkin. On se valmistajan tämä niin kuin tämmöinen joku malli tai näin. Se on näin. Okei. Ja sen tyypin idea on se, että niitä pitää olla 2 kappaletta ja niitä saa sitten, niillä saa otettua yhtä valoa päälle ja pois. Oli semmoinen video, että tässä on näin. Oli rappuset tänne ylös, ja sieltä painaa klik, lamppu syttyy, rappusta alas, klik, lamppu sammuu. Tai käytävä. Tulla jonne käytävään, klik, lamppu päälle, kävellään käytävän poikki, klik, sama lamppu pois. Sitten toi kytkin 7, eli ristikytkin, niin saa sitten 3 eri paikasta sitten lampun päälle ja pois. Se on näin. Eli 6, 7, 6 kytkentä. Siellä kanavalla on myös semmoinen video, myös monilainen kuin 6, 7, 7, 6 kytkentä. Että tosiasiassa se on näin, että niitä tavallisen näköisiä valokytkimiä voi laittaa vaikka miten monta sinne, mutta ei se ole idea. Jos tulee seisokytkin, niin tämä tarvitsee toimijakseen 4 johtoa. 2 tulee sitten ensimmäisestä kutosesta ja sitten se 2 tulee sitten toisesta kutosesta, niin semmoisen laittaminen jonnekin vain hankalaa, kun tulee hirveä määrä johtoja ja se idea on käyttää releitä sitten silloin. No, se on taas toinen pointti, toinen video niistä, mutta idea on se, että jos tarvitsee laittaa 3 paikasta joku lamppu pois, tulee 6, 7, sitten toinen kutonen. Okei. Sitten tossa, eli 6+6 kytkin, niin 2 valoa päälle pois 2 eri paikasta. Oli näin. Eli se vaatii niin kuin sitten taas, se vaatii 2 kappaletta kutosia. Tämän pariksi tulee toinen, tämän pariksi tulee toinen. On näin. Ja sehän on näin, että ykköskytkin, kutoskytkin ja seisokytkin, ne on ulkonäöltään aivan täysin samanlaisia. 1 vipu menee päälle ja pois. Mutta toiminta on ihan erilainen. On näin. Sitten toisaalta, että toi vitoskytkin ja 6+6 kytkin on samannäköisiä. 2 vipua vierekkäin. Se on näin, että siis 6+6 siitä voi kyllä tehdä vitoskytkimen, jos semmoisenkin tarvii tehdä, mutta siinä menee kyllä hukkaan yksi tämmöinen 6+6 sitten, kun tämä on paljon kalliimpi kuin toi. On näin. Sitten tämmöisiä pointteja tässä, että sieltä tuodaan sitten jakorasiaan ne kaapelit kytkimiltä ja pistorasialta. Ja tässä monen kertaan puhuttu jo, että riittävästi kaapelia sinne, riittävästi kytkentävaraa, se on niin kuin pointti. Että se on näin, melkein aina, jokainen tekee joskus, että siellä on ihan vaan muutama sentti johtoa siinä jakorasian sisällä, ja ne ei välttämättä edes ylety liittäväksi ihan jakorasian toiselle puolelle. Nimittäin sinne jakorasiaan mahtuu todella paljon tavaraa, siis johtoja, niin se ei ole mikään ongelma kuorissa siellä niitä, 15 senttiä kuorit. On näin. Sitten johdot kuoritaan ja sitten on semmoisia kuin vagoliittimiä. Tämä on semmoinen valmistaja. Ne on tullut siinä 2000-luvun alussa sitten näin, ja nykyään on sitten pelkästään käytetään näitä. Ne syrjäyttivät semmoiset pyöritettävät perinteiset huppuliittimet. Eli jos nyt ottaa jakorasian jostakin auki
tehty vaikka 80-luvulla, niin siellä on semmoisia keltaisia semmosia näin. Niistäkin mulla on videot tuolla, että mikä on huppuliitin. Niin semmoisilla tehtiin sitten siellä vuosikymmeniä on näin. Ne on ihan hyviä, niiden kontakti on tosi hyvä, mutta jos tarvitsee joku kytkentä muuttaa tai purkaa tai vaihtaa ja rakentaa sitten uudelleen se, niin sitten tuleekin ongelmia, kun se johto on semmoinen niin kuin kiemurainen. No joo, sitten tosta, että mulla on niistäkin omat QR-koodit. On tässä videot tossa, että mikä on vakoliitin ja mikä on vanhanaikainen huppuliitin. Löytyy näistä QR-koodeista. No, sitten tuossa mä puhuin aikaisemmin tuossa jo, että niissä kytkimissäkin, tämä nimittäin tässä on. Tämä on eräs kutoskytkin. Se valmistaja on Elko. Niin tuossa on kutonen täällä, niin täällä. Se L on tossa, on näin. Tuolla, tässä on nuoli, on näin. Ja tässäkin on tämmöinen hyvä homma, että ei se aina ole näin, että tässä olisi tehty sitten ruskealla tänne, lähetty mustalla. Nyt on tämmöinen homma, tässä sitten tehty, olisi tuolla. Ja sitten tossa, että juuri tämän asennuksen alla, tämä kaapeli kun tässä on, niin siitä lähtisi pistorasialle sitten, siitä lähtisi sitten pistorasialle se kaapeli, ja tämä B tässä, sinne on tuotu toi maartusjohto, ja lähtee tuosta maartusjohtona alaspäin. Ruuvi kiinni, se yhdistää vain ne kaksi johtoa, se ei ole yhteydessä mihinkään tänne kytkimeen muualle. Tässä nolla on samattu, täältä tuli nolla. Tuleva nolla menee tonne, ja lähtevä nolla menee täältä takaisin tonne, ruuvi kiinni, se on näin. Ja tämä vaihejohto, mikä täällä sitten on, menee tonne, kun tässä ruskeassa on pysyvä sähkö tuolla. Niin se sitten on näin, että se liitin, kun on tämmöinen jatkoliitin täällä, se on B tai se on X, jompikumpi, riippuen noista valmistajista. Semmoinen valmistaja kuin Schneider tekee sen X-nä, on näin siellä. Vähän erikoinen homma, että minkä takia ei voi käyttää sitten samaa kirjainta kaikissa. No, se on turha vaihtaa enää, koska jos siellä sitten on tehty se näin. Okei. No, jossakin voi olla semmoinen näin, että on tämmöinen video näin, että katso video pistorasian X-liitin ongelmasta tästä QR-koodista. Nimittäin se on näin, että jotkut sitten tuolla valmistajat, kun on näin tehnyt, niin se on nimittäin tossa tämmöinen malli, mikä tää sitten on, niin niillä on kyllä semmoinen pointti toisaalta, että tässäkin on näin. Okei, tossa on vaihe tälle puolelle. Nyt se tulisi vasemmalle puolelle, mutta oli teksti missä päin vain näin, niin tulisi kuitenkin sitten näin, että pitäisi kääntää ympäri, että olisi tuolla sitten oikealla se. No joo. Sitten tähän nollajohto, niin monesti on semmoinen ollut, että tämäkin liitin täällä olisi vaihejohto. Että jos tästä kytkee tähän vaiheen, se on myös täällä. Ja tuo on niin kuin näin, mutta eipä olekaan. Niin X on toi liitin ja se on myös tässä. On näin. Että jos olisi kytkenyt virheellisesti, täältä tullut, niin täältä olisi tullut vaihe tonne, maa tänne, nolla tohon. Ja pistää jännitteen päälle tosta mittajännitteen 0 volttia, kun on kytketty X-liittimiin täältä. Nämä ei johda minnekään. Ehkä niin pidemmälle ehtineille semmoinen juttu, että jos on semmoinen tarve ollut laittaa pistorasioita vaikka metrin välein, tosi pitkä matka, mikä on täysin normaali juttu, vaikka jossakin voi olla kouluissa, voi olla jossain kaupoissa, voi olla niin kuin näin, niin selviää yhdellä kaapelilla, että ei tarvitse laittaa kaikkiin. Että näihin X-liittimiin tuodaan ne 2 jälkimmäistä vaihetta ja kytketään vain aina joka 3 sitten niin kuin näin tuolla. L1, L2, L3 ja muut. Että se käy tämän kautta vaan sitten näin. Tämä on niin kuin liitin periaatteessa tossa. No joo, se on näitä. Noin. Sitten tuossa oli semmoinen tehtäväsivu tuossa ylhäällä. Voitte tehdä niin kuin niitä sitten täällä yläpuolella. Aikaisemmat sivut tuossa, voitte katsoa sitten niitä. Niin tämä tässä on sitten se, että on se ykköskytkentä.
olisi tässä. Että sen idea oli se, että yhdestä kytkemestä yksi valopohjas. Niin sitten siinä on näin, että tuossa on toiminta. Voi katsoa sitten sen sieltä. Sitten tuossa, että tuohon seuraavalle sivulle, siis tämän sivun seuraavalle sivulle, tulee sitten siitä, niin kuin tästä se moniviivainen tästä työstä. Sitten sä voit sen sitten tarkastuttaa opettajalle, että onko se oikein, ja lähteä tekemään sitä se asennus. Ja jokaisessa koulussa ei ole juuri niin kuin tämmöisiä levyjä, mitä nyt tässä on. Se voi olla mikä vaan. Se voi olla asennusseinä, joku levy. Niin tuossa vaikka näin, että tämmöisiä ohjeellisia mittoja. Nämä ovat millimetrejä. Tämä on 15 senttiä. Tämä on puoli metriä. On niin poispäin tuossa. Ja sitten tässä mä oon tehnyt, että näistä löytyy melkein kaikista sitten tämän saman nimenomaisen kytkemen asennusvideo alusta loppuun. Mä kerron siinä siis tehdessäni, että mikä johto menee mihinkin ja miksi. Mistä kohtaa kuoritaan ja millä kuoritaan, mihin tulee kiinnikkeet. Voitte katsoa sitten sen sieltä. Ja sitten se moniviivainen tossa, niin se taitaa olla siinä kirjassakin tällä pystyssä. No joo. Eli tuolta tulisi näin, että tuolta kiertäisi näin sen vaihe tonne ja näin, ja tuolta tekisi sitten sen. Ja tuossa on tämmöinen ohjejuttu tuolla, että käytä viivotinta, 0 sinne, ensiksi ja niin poispäin, olisi tässä. Näitä olisi siinä kirjasta siellä monet työt olisi sitten siellä.